radalle. Osan puolesta lähdetään. Olen menossa sitten tuonne kolmospaikalle kuitenkin tässä vaiheessa. Jää kuitenkin neljänneksi ja kolmospaikalle sinne menee Kuomäki. Nimenomaan tällä kertaa Tero Kuomäki on siellä puikoissa. Äsken oli sitten Tomi ja nyt on sitten Tero tuolla radalla. Hän on peruspaikalla, paikalla tulee tässä vaiheessa. Paikalla kyllä ykköskakkospaikalla. Menemään ja jälleen kerran järjestys on sama kuin äsken. Täällä tehdään. Tässä vaiheessa Kuomäkihän on kolmospaikalla. Hän on saavuttanut tuossa ja Lipposella ei ole kierrettää tuo lisälenkki tässä vaiheessa. Kilpailua. Nimenomaan tässä Teemu Paanasen johdolla viedään tätä lähtöä ja näin sieltä. Hän nousee tuon kolmospaikalle. Neljänneksi nousee Lehti ja täällä on vitospaikalle ja jätetty ja Paanasen. Sitä on käsittääkseen, nimittäin siellä ja Paanasen passi on ottanut kiinni tässä toisen kierroksen tai viimeisen kierroksen alueaikana. Teemu Paananenhan menee tuossa lisälenkille. Ja sitten katsotaan tuota kakkospaikkaa. Pasi Paananen vastaan. Monen mikä siinä on. Taas lähtee periseen tuonne viimeiseen kaarteeseen. Tilanne muuttumaton Teemu Paananen. Ja Pasi Paananen ja pääfinaaliin. Monen terminaaliin. Terminaaliin.